Ja oikein paljon tervetuloa uuden podcast-jakson pariin, Esko jatka. Joo, se oli tämä lupavalla. Oli tämmöinen meidän pieni, no Esko joo, voi vaihtuu ehkä... osat tietyllä tavalla tässä, ei se ole hyvä homma, Petterillä on tuommoinen reipas asenne tuohon. Niin kuin vähän täältä taustalta ehkä näkyykin, niin ajankohtaista asiaa, eli sitä, että mikä ja kuka on boomer, olenko minä sellainen, ja jonkun määrityksen mukaan, niin tuossa joulukuun alkupuolella mä siirryn boomereista pois. Ja jonkun toisen mukaan, niin mä oon nimenomaan niitä boomereita, eli suuria ikäluokkia, mutta tämä on USA:sta lähtenyt liikkeelle. Minkälainen mielikuva sulla on tästä boomer-ajatuksesta? Tämähän on Sanna Marinin jutuista lähtenyt nyt kovaa vauhtia liikkeelle. No siis mun on pakko sanoa, että mä en ole niin paljon sit ilmeisesti skeneessä ollut, koska mä en tämmöistä boomerisanaa en edes tiennyt. Tämä kuulostaa muutenkin jotenkin tyhmältä, mitä se mun mielestä liittyy yhtään mitenkään niin kuin ikään tai jotain. Siis toi kuulostaa jotain suklaamerkiltä enemminkin. Mutta siis en mä tiedä, siitä on nyt taas kohu saatu aikaiseksi. Marin on sanonut jotain väärässä paikassa väärää aikaa. Ja musta tuntuu, mitä ihan ikitahansa Sanna Marin tällä hetkellä sanoo, niin siitä saadaan joku kohu aikaiseksi. Ja joskus siihen on kyllä ihan aihettakin, en mä sitä sano, en puolustele. Mutta sitten taas, että no on tämä mielenkiintoista. Joo, tässä tapauksessa se ei vissiin ole sellainen, että oikeasti niin Sanna Marin olisi sanonut mitään väärää, mutta ehkä sanonut väärässä paikassa jotakin. Ja... Mut se on vähän niin kuin musta tuntuu, että Sanna Marin on tällä hetkellä niin kovan periaatteessa painen ja ison tarkkailulasin alla Suomen kansan. Kansa katsoo ja et mitä ikinä se tekeekään, että saadaan se joku sieltä, koska se on periaatteessa hän on vähän sellainen, että mitä ikinä hän nyt tekeekään, niin kansa seuraa ja katsoo, että mitä seuraavaksi. Tämä on just... Ja kaikki lähti siitä, joo, siitä tämä on juuri näin. Sitä pienestä pilettä. Joo, tämä on just näin ja nyt niin kuin hakemalla haetaan kaikenlaisia juttuja ja mä en ole tässä sitä hakemassa, vaan mäkin tiesin vähän enemmän boomerista kuin sinä. Vaikka niin, mä, ja siis niinku, niin, anteeksi, että keskeytän, mutta silleen, niinku, että boomerina ilmeisesti puhutaan niinku vanhoista ihmisistä, jotka on niinku semmoisia, että niinku, et ei ymmärrä. Suurista ikäluokista ainakin. Niin suurista ikäluokista. Niin esimerkiksi just sä, Esko, tuossa puhuttiin, kun ruvettiin nauhoittamaan, että sä osaat tehdä semmoisia asioita, mitä suurin osa sun ikäinen ei osaa tehdä. Osaat käyttää niinku tietokonetta, osaat editoida, editoinnin skillsia. Jos mä napautan tälleen, niin tuohon ruudulla tulee mun Kallonen podcast-logo, kiitos. Ja siis, mutta ylipäätänsä kaikkea, sä oot mukana niinku tässä nykyskenessä aika hyvin, händlät asioita, niin ilmeisesti tämä on sitten se boomeri, missä viitataan sitten siihen. Joo, mistä lähti tarina liikkeelle? Näillä ajatuksilla niin mä en ole siis boomeri, koska mä en ole kalkkis, enkä ole noissa vanhoissa jutuissa. Varmasti mulla on niitä kalkkispiirteitä. Vanhoillinen en ole ollenkaan. Mä tiedän monia nuoria, jotka on huomattavasti vanhoillisempia ja kalkkeutuneempia jo nyt valmiiksi, mutta tai siis niin kuin, no, kaikella kunnioituksella ja kaikella rakkaudella ja noin poispäin, mutta mä oon kaikessa uudessa mukana innolla, vähän ehkä liikaakin, se ikuinen pikkupoika musta on aina, kun tuolla Salon tennisseuralla oli padel-kokeilu, niin mähän olin se ensimmäinen innokas sinne, että minä lähden ilman muuta kokeilemaan ja kaikkea tällaista näin. Mitä jos opettelisit soittamaan kitaraa? No mikä ettei. Mitä sitten jos olisiko haitarin soitto yhtään mitään? No kokeillaanpa semmoistakin. Se on älyttömän vaikeaa, mutta silloin ei tarvitse sudokuita täyttää, kun semmoisia opettelee. Joo, onko Sanna Marin sun mielestä saanut turhaa lukaniskoa? On joo, ihan selvästi joo. Ja tämä ei ole niin kuin siis mitään Sanna Marinia vastaan tässä, että vaikka nyt on politiikassa jollain lailla ollut mukana, niin en mä lähde häntä tässä boomer-asiossa mitenkään haukkumaan tai nimittelemään tai mitään muutakaan sellaista. Mutta se on totta, että kun hän jotakin sanoo, niin se on heti saman tien, niin siitä revitään kauheat otsikot. Ja mä luulen, että mä seuraan seuraavaksi sitä ohjelmasarjaa, jossa poliitikot, satakunta poliitikkoa kertoo siitä, mimmosta on olla tikun silmässä tai tikun nokassa tai muuta tämmöistä näin. Että
kun koko ajan teet se ihan mitä vaan, niin aina haukutaan. Niin, onko se vähän semmoinen täällä Suomessa varsinkin, sit, jos sä oot vähän korkeampi kaveri, niin kuin pääministeri esimerkiksi, jos kerran mukaan, niin on vaikeaa saada suomalaisten rakkautta ja luottoa enää takaisin. Se on just tällä tavalla, että tämä menee näin ja muistan näitä kohuja, erilaisia kohuja esimerkiksi Väyrysen osalta ja Stubin osalta ja muita tämmöisiä näin, niin kyllähän näitä kaikenlaisia on ollut vaikka kuinka paljon. Mutta tähän boomeriin vielä, niin tämä on niin metkä homma, kun se on USAsta lähtenyt liikkeelle, jos on joku vuodina 46-49 syntyneet on USAssa boomereita ja sitten se otettiin Suomeen käyttöön ja se on jännää, kun nuorempi polvikaan ei tiedä näitä sanoja ja sitten on nämä muut tämmöiset, mitäs nämä on nämä vuosituhannen vaihteessa syntyneet ja niin edelleen. Tiedätkö sä näitä termejä? No nyt en kyllä osannut yhtään aavistaa tämmöinen kysymys. Joo, joo, mulla ei ole tässä nyt niin sitä termistöä, mutta siellä on Y ja Z ja X sukupolvea ja kaikkea. Kato, kun tässä alkaa ikääntyä itsekin, että ylihuomenta, että 27 jo. Ai kauhia, sä oot niin vanha jo. Sen takia sä tiedän, on mukana näissä uusissa. Ei, mä oon ihan out of the skene. Siis mähän edes käytä TikTokin, enhän mä mikään nuori voi enää olla. Onhan sulla TikTok-videoita. On, mutta siis vähän. Mä oon huono TikTokkaaja kyllä. En mä sitä käytä. Voi kun saisi samanlaisia katsoja lukuja tuonne YouTubekin puolelle, mitä mulla siellä on, kun on 57 000 ja näin poispäin. Aivan oikein, joo. Juuri näin. Siis se on metkaa, koska siellä ne on alle 60 sekuntisia pätkiä niitä katsotaan ja sitten se suoltaa niitä niin kuin eteenpäin. Se mun edellinen Sanna Marin podcasti, niin se on saanut tuommoisen melkein 5000 katsojaa ja niistä aika suuri osa syystä tai toisesta niin on ollut siis YouTuben suosituksia, mutta tässä mä viittaan vieressä sitten ja siihen, että miksen mä ole boomer on Netflixin uusin sarja, josta me tehtiin podcasti tässä hiljakkoin siitä, että tämmöinen Squid Game, eli jos suomeksi sanoo, niin mustekala peli, niin se on melkomoinen Netflixin huippusarja ja todella suosittu. Itse olen katsonut nyt 2 jaksoa siitä ja 5 on vielä katsomatta ja meinaan ne kaikki katsoa, vaikka alkuun ajattelin, että en kyllä varmana kato. Niin sitä ihminen koukkuu ja korealaiset saavat koukkuun. Kyllä joo, en tiedä, mä todennäköisesti kokeilen yhden jakson katsoa niin, että siinä ei ole englanniksi käännetty, vaan se on koreaksi, koska periaatteessa mä muutaman sanan ymmärrän koreaa, periaatteessa ainakin. No periaatteessa, takia. Niin, siinä saa kyllä aikamoinen hyvä tuuri käydä. Tuleeko sulla joku koreankielinen sana mieleen? Pum se tee kun Ilsan korjaat siissa. Joo. Ja tarjot Kionne. Tarjot ja Jone ja sitten on nää näitä no vähän nyt lähti laukalle, että meidän Sanna Mari ruvetti puhua koreaa, mutta ei se kyllä mitään. Joo, mutta että nämä kaikki liittyy tietyllä tavalla toisiinsa ja näistä on niinku hauska keskustella ja meillähän vaki kommentoijatkin kovasti kehuu sitä, että meillä on mukavaa keskustelua. Mun mielestä meillä ei niin kuin tämä taso ole sillä tavalla heikentynyt kuitenkaan. No, voitte kommentoida alle, että ollaanko me menty metsään kaiken kaikkiaan. Mutta uudissanat on ihan jänniä. Mäkään en niitä oikeasti niin kuin kauheasti hyväksy niin sanotusti. Enkä ole sillä tavalla, että mä rupeisin käyttämään tämmöisiä sanoja jatkossa, oli sitten mikä sukupolvi tahansa, niin onko pakko keksiä kaikille uusi sanamuoto? En mä tiedä, kyllä suomen kielellä pärjää aika pitkä. Kyllä, se on juuri näin. Mutta hei, ei mitään, tässä oli tämmöinen pieni boomer-pläjäys enemmän tai vähemmän boomereita tyypeiltä ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja katsotaan, mitä saadaan tässä jossain vaiheessa taas lisää aikaiseksi. Kyllä. Kiitoksia kaikille. Oh, moro. Moi.